Hello, my friends. Hello! Se on Supsu ja Tomnostra. Täältä. Pikkukömmelistä. No ei. No ei ole pikkukömmelistä. Tää on Nostrium. Nostrium. Yes. Saatiin tossa nyt nauhoiteltua laulut tonne Serene ja mä lupasin päivämääriä laittaa, niin nyt on päivämäärä. Herrotus. 23.10. Ollaan saatu tehtyä tosiaan Serene aivan uusiin puihin. Kyllä. Oli hieno. Oli todella hieno. Ja tästähän tulee siis trilogia. Eli kaksi muuta kappaletta vielä ihan lisäksi. Kertovat tarinaa. Tämä on vanha tarina. On tämä mun vanha tarina. 4 vuotta sitten tehty. Aloitettu anteeksi. Niin. Ne on nää niinku nauhoitettukin ja tehty kaikkea. Nyt se sai vähän faceliftiä. 2020 faceliftiä. Joo. Niin, 23.10. kannattaa ottaa biisi haltuun. Kyllä. Niin, kuulette, mitä me ollaan tekemässä. Ei muuta kuin teille solvistuu ja näkemiin. Ei, ei. Sipa saa.